otsa vähän rypyssä, hartiat korvissa, hengitys kulkee vaan tässä ylhäällä ja rintalihaksetkin on vähän jäykät. Tää on ehkä semmoinen perusolotila, varsinkin jos on paineinen tilanne. Yllättävän helposti, huomaamatta, ihminen alkaa jännittää lihaksia ja hengitys tulee pinnallisemmaksi ja ehkä nopeammaksi. Kyky rentoutua on ihan yhtä tärkeä kuin esimerkiksi kyky olla dynaaminen tai tehokas. Ja senkin voi itse asiassa, jos sä oot dynaaminen ja tehokas, niin parhaimmillaan sä oot samalla myös rento. Jäkittäminen oikeastaan harvoin tuo mitään lisäarvoa mihinkään. Tietysti ihan rentoutusharjoitukset, vaikkapa 20 minuutin rentoutusharjoitukset, jonka äänitteen kanssa voi olla hirveän hyviä. Mutta mun mielestä olisi hyvä, jos oppisi jotkut tietyt työkalut, että milloin tahansa päivän aikana voisi rentouttaa vähän itseään. Ja nyt mä ohjeistan teidät läpi yhden tämmöisen, mikä mulle toimii itselleni tosi hyvin. Ensinnäkin se, että lähtee syventämään hengitystä. Ja pelkästään se, että syventää hengitystä ja rauhoittaa sen hengityksen rytmiä, niin useimmiten rauhoittaa ihmisen autonomista hermostoa. Se on ehkä se tehokkain tapa ylipäänsä puuttua autonomiseen hermostoon, koska sydämen lyöntitiheyteen tai tämmöisiin ei oikeastaan tahdonalaisesti voi vaikuttaa. Joten hengityksen syventäminen auttaa. Sitten yleensä mä itse huomaan seuraavaksi mun otsan. Jos mun otsa on jotenkin tosi kireellä, kasvojen lihakset on kireellä, niin mulla on mahdoton rentouttaa muualtakaan. Eli pelkästään ajatus, että otsa on sileä, posket on vapaat ja leuat. Helposti mä ainakin haen tuolta leukaperistä, olen tämmönen myös yöpurja, hakee sieltä sellaista niin kuin jännitystä ja voimaa, joten pelkästään se, että muistan rentouttaa nämä leuat. Jo kasvojen, leukojen rentouttaminen, hengityksen syventäminen auttaa huomattavasti. Sitten seuraavaksi mä huomioin, että hartialihakset, hartiat on rennot ja olkapäät pääsee niin kuin tippumaan täysin luonnollisesti alas. Ja sitten vielä tämä rinta, että se on auki ja vapaa. Koska sitten taas tämä on usein, varsinkin jos vähän pelottaa tai jännittää, niin ihminen saattaa niin kuin huomaamatta vähän tästä painaa ja tuoda sinne jännitystä. Rinta auki, olkapäät alas ja rennoksi, hartiat rennot, leukarento, otsarento, posket vapaat. Ja jos vielä haluaa, niin on sitten seison tai istuen, voi ajatella, että jalkapohjista menee semmoinen vahva ikään kuin tunne maasta läpi, että vähän niin kuin olisi juuret, että on vahvasti läsnä tässä. Voi tuntea vaikka ne jalkapohjat vasten sitä maata. Niin tällainen jo pienikin ainakin vapauttaa ja rentouttaa mun oloa. Ja toisaalta saan myös tuntea itseni vahvemmaksi. Eli mä en ole rento ja löysä, vaan mä olen rento ja vahva. Ja tästä fiiliksestä käsin on esimerkiksi paljon helpompi kohdata joku paineinen tilanne tai purkaa semmoinen turha jännitys paineisesta tilanteesta. Tätä oikeasti kannattaa vähän harjoitella, jotta se on aina siinä käytettävissä tarpeen tullen.